Seuraavaksi lähdetään miettimään sitten, että mitä se on se hyvä arki. Eli ensimmäiseksi pitää selvittää se, että minkä asiakasryhmän kanssa toimitaan, mitkä on hänen tarpeensa kuntoutumisen tukemisessa ja missä ympäristössä ollaan. Ja asiakasryhmän huomioiminen on tärkeää, jotta me tiedetään sitten, että mikä se on se oikea tapa ohjata ja kannustaa ja toisaalta tukea sitä hänen henkilökohtaista kuntoutumistaan. Jokaisen meidän arki on erilainen. Voit miettiä sitä, että minkälainen on sun oma arki, mitä siihen sun hyvään arkeen kuuluu. Mutta toisaalta ehkä pääasiassa nyt kun mietitään meidän asiakkaita, niin semmoinen turvallinen olo siinä arjessa on tärkeää ja tuoda siihen jotakin ekstraa, jotakin mielekästä, joka piristää tai tuo jonkun lisän siihen arkeen. Eli selvittele, jos olet ryhmän kanssa tätä suorittamassa, että mikä se on se asiakasryhmä ja hänen tarpeensa, mitä tavoitteita kuntoutumiselle voi asettaa. Ja sitten toisaalta, että mitä erityistä siinä ohjauksessa tarvitaan. Ja jos teet tämän itsenäisesti oman työn ohella, niin samat asiat sun tulee miettiä silloinkin, että mikä se on se ekstra, joka siihen arkeen voidaan tuoda. Eli onko siinä jotakin erityistä siinä ohjaamisessa, mitä pitää ottaa huomioon? Onko fyysisessä, psyykkisessä, sosiaalisessa asiakkaan tilanteessa jotakin sellaista, jota tulee huomioida, kun lähdetään miettimään erilaisia toimintatuokioita? Tarvitaanko vaihtoehtoista kommunikaatiomenetelmää, pyörätuoleja? Mietitäänkö sitä, että mitä tapahtuu, kun lähdetään turvallisten ovien ulkopuolelle? Ja tässä lopussa on sitten lukuvinkkejä vielä, että mistä saat tietoa tietyn asiakasryhmän kuntoutumiseen liittyen. Plus sitten tuossa alhaalla on vielä opetussuunnitelman tavoitteet tälle kurssille ja vielä kertauksena tiedosto, mistä löytyy, että mitä se toimintatuokio suunnitelmineen pitää sisällä.